Tässä videossa mä esittelen mun kaikki skinit. Viime videosta ei ole ihan kauheasti aikaa, mutta tehdään kumminkin, kun mä saan tosi paljon uusia rämäpäitä. Eiku voi vitsi. Pitää nyt päästä katoon. Mutta kumminkin. Ekana on selly. Sellylle mulla on ryöväriselly, klassinen selly ja Squadbuster selly. Mä oon saanut nää kaksi just vähän aikaa. Tän sai ilmaisena kaupasta. En oo ihan varma saaks enää. Mutta tää on sellyllä hienoin. Siis Nitalla mulla on Pandanita ja ei muita. Koltilla mulla on rokkarikoltti, lainsuojaton koltti, hainhammaskoltti, musta enkelikoltti. Ehkä tällä hetkellä tää on hienoin vaikka tää oli ilmanen kaikille. Mut jollain ehkä ei oo ees sitä. Mulla on pullilla viikinkipulli, Toutson pulli, tukimiespulli ja barbarikuningaspulli. Sitten mulla on Brokilla Old School Brokkia ja Zombibrokki. Zombibrokki on siis näistä hienompi. Mulla on tälle El Primolle Rujo Primo, Pinkki El Draco ja sitten El Corazon. Mun mielestä tää on helposti hienoin. Barlille mulla on kultainen barli, velhobarli ja punainen velhobarli. Tää on hienoin näistä. Vaikka tää on ilmanen nilkkä, tää on yhdistänyt Supercell-aiduihin. Pokolla mulla ei oo mitään. Rosalla ei oo mitään. Chessillä mulla on kesächesi, punainen lohikäärmechesi ja nukkechesi. Ja Dynamikella mulla on kantajamaikki, klassinen Dynamikki ja sulttaanimaikki. Tää on hienoin mun mielestä. Tikille mulla on kiviraputikki, ei muita. Kasipitille ei oo mitään. Rikolle ei oo mitään. Därlille mulla on Megalibas Därli ja Omegalibas Därli. Oon sanonut varmaan viime videoissakin, että mun pitäisi ostaa tää tai jotain näistä. Pennyllä ei oo skinejä, kun en pelaa pennyllä. Karilla ei oo jostain syystä skiniä, mutta en mä tälläkään pelaa. Jackilla mulla on työmaa Jack ja lahja lähetti Jacki. Kusille ei oo mitään. Bowlle on soturibow. Tälleen Emptsille mulla on ilkimys Empts ja harajuku Empts. Tää on helposti hienoin. Hienompi kuin toi ihme ilkimys Emptsi. Sitten Stulle ei oo mitään. Piperille Pinkki Piper. Pamille ei mitään. Ränkille ei mitään. Bibille mulla on Naamio Bibi ja Purukumin Bibi. Naamio on mun mielestä hienompi. Biille mulla on leppäkerttu Bi ja jättikuoriais Bi. Tämä sai vähän aikaa sitten niistä kultaisista munista, mutta niitä ei oo enää tässä pelissä. No niille mulla on ei mitään. Edgarilla mulla on lännen nopein Edgar ja mustarastas Edgar. Tää on hienompi helposti. Griffille ei oo mitään. Chromille ei oo mitään. Bonille mulla on yksisarvis Bonnie ja jalkkis Bonnie. Kailille mulla ei oo mitään. Coletelle on Naviko ja Colet ja Pinku Belvette. Colette. Ja sitten Bellelle ei oo mitään. Ashille ei oo mitään. Lolalle on Galaxy Lola. Tää on oikeasti aika hieno kyllä. Samille on pelottava Pelle Sam ja
Sami Nalle. Mä en tajua miksi toi on Nalle Sam, mutta kumminkin tää on hienompi. Mändille on MC-mändi eikä muita. Tää on oikeasti hienompi kuin toi. Mäisille on sama juttu. Mä en tajua miksi mä oon tämänkin ostanut. Eikö mä oon varmaan saanut kyllä tosta Adropista. Tää on hienompi. Tai en mä tiedä. Ehkä tää on hienompi jopa. Hänkille ei oo mitään. Berlille on Vintage. Berl ei muita. Juu. Lärville ja Larvielle ei oo mitään. Angelolle ei oo mitään. Mortiksella on Silinteri Mortis ja Rantapäivä Mortis. Tää on hienompi. Juu. Taralle on vaan Tara. Tää mä tarvitin kyllä tällekin skini. Genelle on Suogene. Täällä on joku tämmönen. Tää on oikeesti tosi hieno. Joo, tää on hieno. Sitten Maxille on GT Max, Hermes Max, Leopardi Max ja Pantheri Max. Tää on hienoin näistä. Mä en tiedä miksi mulla on noin paljon skineitä ole. Mr. Pille mulla on MR Kärpänen. Tää on aika hieno oikeesti. Sproutille on Trooppinen Sproutti ja Vihreä Prinssi Sproutti. Tää on hienompi. Byronille ei oo mitään. Squeakilla on Taistelija Squeakki, Kuupupu Pupu Squeakki ja Toimisto Squeakki. Ehkä tää on tällä hetkellä hienoin. Oho, voi vitsi. Oho. Elikkä mennään tästä, missä louhun. Mulla on kuningaslou eikä muita. Ruffille ei oo mitään. Putsille mulla on Kaijuputsi, Venrin putsi, Godzilla-putsi ja punainen Godzilla-putsi. Ehkä tää on hienoin. No, sanotaan nyt, että tää on hienoin, tää Fernis puts. Fängille ei oo vieläkään mitään. Pitäis oikeesti kyllä hankkia tällä. Täällä on hienoja skinei. Evelle on piikikäs Eve. Janetille on G-voima Janetti ja Pop-tähti Janetti. Otikselle ei mitään. Busterille ei mitään. Greille ei mitään. RTlle ei mitään. Villoville on X-Villove. Doukille on Draco-Doukki. Chuckille on Paholais-Chuckki. Charlille mulla on Sankari Charlie. Mikolle ei oo mitään. Melodille ei oo mitään. Ja Lilille ei oo vielä mitään. Ja nyt mennään legeihin. Spikeilla on Sakura Spike ja Naamari Spike. Leonille mulla on Sally Leon ja Dino Leon, Keppastelija Leon ja Kujakatti Leon. Ehkä, no sanotaan nyt, että tää on hienoin, kun mä oon saanut tän nyt vähän aikaa sitten. Sandylle on Sokeriöveri Sandy ja Uninen Sandy. Ja täällä on joku tämmönenkin. Siis ihan oikeesti, nämä uudet skinit on niin hienoja. Tää ei oo niin hieno, mutta on vähän... No on tää hieno, mutta vähän outo. On tää Geneskini vähän hienompi. Ja Sokeriöveri Sandy on hienoin mun mielestä. Mekille on Kuoriaismekki, Surkelle ei oo oikeastaan niinku mitään. Chesterille on Metsänhenki Chester. Miksi mulla ei ollut muuta tää käytössä? Tää on paljon hienompi kuin toi normaali. Cordeliukselle ei oo mitään ja Kitille on Billy Teket. Kit tai joku olikaan. Kumminkin. No joo. Tää video voisi olla niinku tässä. Ja nähdään seuraavassa videossa, että moi moi!